Esittelemme joka viikko uutuuden, jonka tavoitteena on tehdä työajasta keholle ja mielelle entistä terveellisempää. Kaikki tutkimukset tukee jo sitä, että hyvinvoiva henkilöstö tekee parempaa tulosta. Me jatketaan meidän seikkailuja työhyvinvoinnin ihmeellisessä maailmassa. Viime viikolla sä, Lukas, esittelit meille tämän seisomapöydän, mutta mitäs vielä? Niin mä tuon vielä sulle tällaisen Suomi 100 -teema aktivointilaudan käyttöön. Joo. Jalat reunoille, juuri noin. No niin. Eli mitäs tää nyt sit aktivoi? No tää aktivoi sun syviä vatsa- ja selkälihaksia. Joo. Verenkierto ja aineenvaihdunta paranee. Ja kun sä huomaat, että tässä on tämmönen sivuttaisliike. Mutta mikä tässä on patentoituna, on tämä ristikkäiskävelyliike, jos sä huomaat. Aa, kato! Joo. Niin onkin. Jolloin polvet ei mene jumiin eikä... Siis tää on tosi kätevä. Joo. Tässä on tietysti, mä huomaan heti, että täällä jopa niinku kokea haluaa sille, että ei malta edes pysyä paikalla. Että tässä vähän niinku huomaamatta, huomaamatta rupeaa tekemään. Joo, kyllä. Miten tämän käyttäminen nyt eroaa siitä, että jos seisottaisiin koko pitkä työpäivä ihan tasaisella alustalla? Joo. Jos noustaa pois esimerkiksi tosta nyt, niin sä varmaan huomaat sen, että jos sä seisot tossa nyt esimerkiksi 10 minuuttia, niin aika nopeasti tulee, että sä menet lonkkalepoa, jonka jälkeen sitten notkoon. Rupeaa vähän. Et se on, kyllä, että tällä saadaan se ratkaistu, että jaksaa seisoa pidempään ja miksei koko päivän läpi. Joo. Huomaatko eron? Siis ihan välittömästi ja mä huomaan sen niinku saman tien, että mulla on nyt myönnän, että alaselänkä on ollut ongelmia. Nyt tää on paljon tämmönen rennompi asento. Ja kun on aktiivinen, aivot saa myös enemmän happea, jolloin sä oot luovempi sitten työssä. Tätä ehkä vähän täytyy muuten nostaa nyt, kun menee tähän. Joo. Tehäs näin. Mut se on helppo. Se on helppo, se on äkkiä nostettu. Ja työt jatkuu. No niin, mä laitan tosta taas meidän Lassille mailia. Moikka Lassi, nyt mulla on seisomapöytä ja aktivointilauta. Sutkin pitäisi saada vähän aktiivisemmaksi. Halein Heidi. Noi. Sinne taas meni. No niin, nyt Lassi ilahtui. Ihan varmasti. Kympa aktivointilauta. Terveysliikuntaa pitkin työpäivää.